Rock'n'rolli 7. Se olisi E-Tech-päivä. Ja tässä on meillä paketti, tuli juuri tuolta Nederland. Tiedätte sen paikan. Eli tuossa on niin kuin siinä kuvan, oho, etualalla näkyy 60 E-Tech, mistä oli boksi aivan mykkä. Se ei sitten puhunut sitten niin, ei sitten niin mitään. Täällä on joku kirjekuorikin, kuulkaa oikein, tarvii se. Sitten tämmöstä kivaa, tämmöstä, mitä voi boksutella. Ei tää boksua, tää on huono, tyhmää. No, lähden nyt siitä. Pistetään se tohon ja katsotaan, mitä tapahtuu. Se oli oikeesti ihan mykkä ja mulla oli tossa yksi vähän rikki boksi ja sillä katoin, että kone heräs ees jotenkin eloon, mutta eihän se sillä pelannu. Ja. Hardvaregare. NL. Tämmönen löytyy sieltä paketista ja on uudestaan tänne Lillinkiin valettu ja nehän antaa siis takuun tälle laitokselle. Se oli roska mennyt tonne. No signaalia. Sillä ei ole signaalia koneella. Ai se oli joku tonne roskava. Joo. Niin. Pistetään tää tohon koneeseen kiinni. Mä kaivan siihen virrat. Itse asiassa tarvikka kun akku laittaa. Kaukosäädin. Sitten tietokone tosta kiinni. Ja katsotaan mitä se sanoo. Saataisko me se tulille? Heräisikö se henki niin sanotusti? Mä oon ihan lasit ja kaikki taas ihan pölyssä, kun mä oon täällä siivoillut. Pitää kaikkia järjestää ja siivota ja pistellä tonne toiseen varastoon tavaroita ja ottaa maalia ja ruveta maala. Pistetään tää paja nyt kuntoon, kun täällä joutuu koko talven ährää ja kuvailee. Laitetaan kaikki nyt uusiksi täällä järjestys. Joo. Ja niin. Yamahaa sitä 60, ajelin suuttimet siitä tuossa ja katsoin, niin ensin toimi yksi ja sitten hetken päästä heräs toinen ja sitten yhtäkkiä sain pelaan kaikki. Vaikka ne oli aivan kamalan näköiset, niin yksi on semmoinen, mikä jätättää ylipuolella. Vaikka tekisin mitä ja ultraäänipesuu ja hyvittäisi voltteja sen kanssa, niin ei rupee yskiin, skulaa. Mutta se voi olla, että siihen laitetaan sitten jotain ihan muuta, en tiedä, katsotaan. Eli kyseessä on siis 60 E-Tech, niin kuin sanoin. On vesventtiiliä ja on sitä ja tätä, ja siis niin kuin periaatteessa täystehonen, että sen 6-8 kai tästä niin kuin saa pihalle, kun sitä oikein rustataan. Hienosti ne sen purkaa, ja onkohan niillä näitä kuoria sitten? En tiedä, vai millä ne sen kaivaa tuolta? Vai ne vaan kaivaa sen pois sieltä vai kuinka ne sen tekee? En minä tiedä. Kovin on siistin näköinen, juu. Ja uudet tarrakin vissiin laitettu. Oh, nää vanhat, en tiedä, en muista. Ja sitten joo, mä en nyt muista vuosimallia missä kohtaa 7-8, koskahan neitä vaihtui. Tarvitsisi tarkistaa se ja kertoa sitten sekin asia. Niin ei voi pistää sekaisin. Johtosarjoissa on vähän eroa. Että olkaa tarkkoina näiden boksien kanssa, että ei käy köpelösti. Joo. Ruvetaan hommiin. No niin, siinähän se nyt värkki on ja siellä on virra päällä. Mitään vikavaloja ei pala, tunteja 419. Ne on saanut seivattua sieltä kaikki. Ja niin. Katsotaas mitä sillä on ajeltu. Jaha. Software numero 60 ja
Se on, en itse tässä nyt ääneen mainita jotain asioita, kun olemme YouTubessa. Se pistää heti panniin sen video, jos mä höpösen tässä kaikkia. Niin tämä on semmoinen malliltaan, joku voi, joita kiinnostaa, niin tarkistaa, niin E60D, siis David, Pekka, Lauri, Sakari, Unto, Matti. Katsokaa, mitä se Matti tarkoittaa. Joku arvaa kyllä heti, mitä se meinaa. Joo. Kyllä vain. Ja katsotaan, mitä täällä on ajettu. 1000 kierrosta on ajeltu 30% tunneista. Ja sitten on ajettu 5,5 tonnia, on ajettu 21% noista tunneista. Kyllä vain. 6 tonnia on maksimitsiä, on 6,5 tonnia on ajettu hetki kanssa ihan täysin. Kyllä. Tämä on ihan, jolla etekki on, niin tilakkaa tämmöinen ohjelma tai rakentakaa itse. Ei ole vaikea, mutta ei ole kallis ja Suomestakin löytyy. Katsotaas, tota, niin siellä ei ollut, oliko siellä vikakoodeissa ketään. Ei, tämä on tyhjä. Tota, niin pistetään tartaten. Siellä on pensat koneessa. Tarvii pidellä vähän kiinni siitä ja katsotaan, mitä se sanoo, kun tartataan sitä. Oho, tää virtalukko on kyllä. Tää tarvii katsoa. Se on varmaan vanha toinen avain katkenut, kun tää ei mene tänne kuin vähän. Noin. Semmosia ne e-tekit on. Se on ties kuinka kauan tääkin kone seissy. Ja tota niin, siitä heti tulille. Ja sauhua niin kuin kaksi tahti, niin sauhuaakin, kun sinne on varmaan säilöntä ajettu silloin talvehtimisajo joskus, kun tää on pistetty seisoon. Taikka sitten, kun toi boksi on hajonnut, niin kyllähän se on, kun se on ollut miten päin missäkin, kun sitä on kuskailtu, niin siellä on kampikammiosta vähän öljyä valunut. Se tarvii nyt pistää totani, vesiin ja käymään. Mä en sitä enempää nyt käytä. Kurkkaa vaan, että mitä se sano. Ei tullut mitään koodeja. Seuraavassa jaksossa etäkin osalta, niin mä pistän sen totani, mulla on käyttöpytty tuossa sisällä, mutta siellä ei ole mulla vettä vielä. Niin. Me pistetään tää tohon vaan pihalle, kun ja läpät siihen, niin mä käytän sitä siinä läpillä vähän aikaa. Ja katsotaan, mitä se tekee, kun se rupeaa saamaan vettä ja käy vähän aikaa. Tärähti käymään, se on hyvä. Ja siis tällä ohjelmallahan voidaan nyt tehdä sitten laturin piuha, kun oli akku mennyt tyhjäksi. Vanha kone pitäisi saada uusi akku ottaa. Jostain. Missä hiiri? Tuolla. Elikkä testing. Tällä ohjelmalla voi testata kaikki asiat tässä koneessa. Suuttimet. Noin, naksuttaa kuuluu varmaan ja kakkonen. Kyllä. Koilit, puolat. Sieltä kuuluu tommonen pieni ääni. Toivottavasti kuuluu teillekin. Ja tota niin, toimii ihan tässä, onhan tässä tämmönen kosketusnäyttökin, mä en vaan ei osaa käyttää. Tarvitsisi olla sellainen kynä. Bensapumppu. Surisee siellä. Elikkä kun teilläkin tämmönen kone on ja se tekee jonkun lasikukon, niin kun on ohjelma, niin pystyy heti kattoon, että mikä häntä vaivaa. Monella on järvellä mukana läppäri, siinä on vaikka jotain karttaohjelmia, niin samalla lailla piuha kiinni ja katsoo, mikä häntä vaivaa. Taikka kotitallissa, taikka muuten vaan.
Täällä voi testata kaikki. Noi mittarin valot, nämä. Mihinkäs mä saisin tän sillä lailla, että näkisitte. Vedetään sieltä vähän piuhaa. Piuhaa, niin pistetään se tohon jotenkin. Tule nyt sieltä. On vähän sumea toi lasi, mut sen saa ihan tahnalla kiillotettua, niin siitä tulee ihan puhtas. System check light test. Noin. Elikkä öljystä. Ylikuumeneminen, check ensin, eli joku anturi pimeänä tai jotain muuta vastaavaa. Oil level, no okei. Okay. Sitten kierroslukumittari, noin, se nostaa sitä siellä vähän yli 2 000. 2441, no varmaan siinä jossain se on. Näin. Ja sitten ton ledit voi testata kans, en siirtele nyt kameraa sinne. Mutta joo, tämmönen pieni e-tekki pätkä tähän ja en nyt sitä ohjelmaa mainosta sen enempää, mistä niitä saa. Kirjoittakaa Ebdiakki www, niin kyllä niitä löytyy. Ebdiak Diagnostic. Niin niin. Kyllä vain. Ja sitten joo, niistä öljyistä mulla on tullut kysymyksiäkin ihan viestiä, että kun on niitä tarvikeöljyjä nykyään, on Sierralta ja miltä niitä nyt on. Ja sitten on sitä omaa XD:tä. No, on tuo se pönttö jossa. Niin henkilökohtaisesti en osaa sanoa, ei ole kokemusta, enkä ole niin paljon asiaan perehtynyt. En sano niistä yhtään mitään. Mutta varman päälle, kun pelaa, niin XD100, se on vähän arvokkaampaa, mutta ei ainakaan sitten sillä tee kauheata tuhoa, että siellä on semmoinen öljy, mikä ei sitten oikein pelaakaan. Se leipoo kiissän öljyn takia, niin harmittaa ihan saatanasti, kun on säästänyt 20 öljyssä. Taikka jotain. Ei sitä öljyä nyt niin paljon kesän aikana, kauden aikana kulu, että kannattaako siinä sitten säästää. Kun konehan on oikeasti loistava. Ja tuolla näkyy se kuuluisa vesiventti. Semmoinen e-tech pläjäys. Minä rupeen tuulettaan. Täällä tarvii laittaa ilmanvaihtokin kuntoon, kun näitä täällä sisällä käyttelee. Niin. Aattelin, että mä otan tosta, mä pistän tän tohon viimeiseksi. Tossa on sitten e-tech. Sitten on 90 jotain Johnsonin 50. Sitten on 70-luvun 40 ja sitten tuolta vielä Elto tuohon vuodelta 39. Niin siitä voi katsoa sitten, että mihinkä se on mennyt tämä homma. Mutta tämmöinen tällä kertaa. Peukkua ja kommenttia ja tilailkaa ja kaikkea ja hei hei.